Käytä hetki aikaa hiljentymiseen. Onnittele itseäsi siitä, että käytät aikaa meditaatioharjoitukseen. Tuo tietoisuutesi hengitykseen siinä kohdassa kehoasi, jossa tunnet sen selvimmin. Se voi olla nenässä, niskassa, rintakehässä, vatsassa tai jossain muualla. Kun hengität sisään normaalisti ja luonnollisesti, olet tietoinen sisäänhengityksestä, ja kun hengität ulos, olet tietoinen uloshengityksestä. Pysy yksinkertaisesti tietoisena hengityksestä sisään ja ulos hengittäen. Mielesi voi silloin tällöin harhailla hengityksestä jonnekin toisaalle. Kun huomaat niin käyvän, panet vain merkille, minne menit, ja kiinnitä sitten huomiosi uudelleen hengitykseen. Hengitystä ei tarvitse visualisoida, laskea tai ymmärtää. Ainoastaan tiedostat, että hengität sisään ja ulos. Huomaa ilman minkäänlaista arvostelua hengityksen nousevan ja laskevan kuin meren aallot. Sinun ei tarvitse tehdä mitään. Voit vain olla tässä ja pitää huomiosi hengityksessä. Elä elämääsi yksi sisäänhengitys ja yksi uloshengitys kerrallaan. Kun hengität sisään ja ulos, tiedosta hengityksen nousevan sisäänhengityksellä ja laskevan uloshengityksellä. Ratsasta hengityksen aalloilla hetkestä toiseen, hengittäen sisään ja hengittäen ulos. Hengitä normaalisti ja luonnollisesti, ohjailematta hengitystä millään tavoin. Ole vain tietoinen hengityksestäsi sen kulkiessa edestakaisin. Kun olet tehnyt meditaation loppuun, onnittele itseäsi siitä, että käytit aikaa tässä hetkessä olemiseen ja ymmärrä, että kyseessä on rakkauden teko sinulle itsellesi.